Joku taitaa tarvita apua. Apua! Auttakaa! En tiedä miten päästä pois! Merenneito Parka juuttui kiinni. Me pelastamme sinut. Apua! Ihan kuin tuolla olisi haikala! Minua pelottaa! Koiraset, nouskaa nopeasti veneeseen. Irrottakaa minut äkkiä! Koeta kestää. Me haemme apua. Jahas, mikä tässä meni rikki? Catboy, me tarvitsemme sinun apuasi. Catboy, merenneito juuttui kiinni ja haikalat piirittävät häntä. Mutta minun sukellusveneeni meni rikki. Mitä nyt neuvoksi? Miten voimme pelastaa merenneidon? Minä keksin. Hetki pieni. Matkaan! Katsokaa, nämä ovat erityisiä häkkejä haelta suojautumista varten. Loistavaa! Lastataan vene. Koiraset, nouskaa rantaan. Odottakaa tässä. Valmista. Mentiin. Missä apu viipyy? Minua pelottaa. Pieni merenneito, olemme tässä. Me pelastamme sinut. Olen valmis. Loistavaa työtä, Catboy! Niinpä. Kaikki meni loistavasti. Kiitos, ystävät. Minä en tule ikinä unohtamaan teitä. Meille oli ilo auttaa sinua. Pyjamasankarit ovat aina valmiina. Näkemiin, pieni merenneito. Olehan varovainen. Näkemiin! Hehehehe